Tämmöstä hyvää mieleen sekoilua kyllä tämän karmiinin kanssa. Voi vitsi. Minun mielestä se äsken näytti, kun mä laitan, että opastaa meikäläisen tonne majapaikka, niin ihan takkuu varmasti näytti tuonne päin, mutta ei aina ymmärrä. Se alkaa piipittää niinkö tipu. Mutta joo. Tehdään U-käännös, mutta ennen sitä saat tämmösen pienen vilkaisun, minkälaisella konkelilla olen liikenteessä. Konamahuna. Etujousitus tuosta löytyy ja mukavan paksuiset renkaat, että mä nyt perusolosuhteissa pärjään. Ja ihan mukavat välitykset noin silmämääräisesti. Kyllä siellä mehtää jatkuu tonne ihan silmän kantamattomiin horisonttiin asti. Kuusamo. Ruka. Oli siinä useamman tunnin autossa istuskelu taas Pohjois-Karjalasta. Tänne voisi sanoa kotimaakuntani Pohjois-Pohjanmaan eräille perukoille toiseen äärilaitaan. Ja kyllä kannatti. Maisema on kaunis. Onhan se sillain kyllä, kun katsoo tätä ympäristöä, että ei tätä mökkikylien ja laskettelurinteiden ääreltä välttämättä semmoista, sanotaan, erämaaluonnon rauhaa löydy. Moni paikka on niin täyteen rakennettu ja turismin ehdoilla pistetty vähän luonnontilaiset maisemat uuteen uskoon. Silloin puoleensa se tietysti tekee rahaa ja ihmisille töitä ja pääsee laskettelemaan kuka tykkää ja mökkeilemaan ja semmoista. Toisaalta mulle luonto alkaa siitä, kun mä ovesta astuu ulos ja missä on ensimmäinen pusikko ja puu ja laulava lintu. Siinä on mulle luonto. Että tavallaan vieressä menee KLV. Sitten kun siinä meneekin kelekkareitti näin kelekka off-seasonin aikaan tämmöisenä lumettomana, niin minä speksaan tästä itselleni tämmöisen MTB-vaihtoehdon. Onko tämä semmoista alternative gravelia? Olkoon mitä on. Jotenkin hauskalla tavalla sitä itsellensä erilaisia pyöräilynautintoja löytää monenlaisista ympäristöistä. Nyt mä sanon, että pian takaisin tuonne pyörätielle. Nostaanpa siitä. Kahtakaako Tapio T-pomperoi täällä tämmösiä pum-pum-träkkejä pitkin. Tästäkin pitäisi hypätä ilmaa. Fiu! Ja tästä on aivan semmonen jäätävä kurvi. Kauheasti tuota tulee kohta niskaan joku ihan, joka oikeesti tietää mitä tekee. Mä en tiedä, pitäisikö tästä maksaa muuten jollekin, kun käy täällä näitä uria pitkin vetelemässä. Kukaan ei ole erikseen kieltänyt. No niin, on kulunut joitakin tunteja siitä, kun saavuin takaisin tänne mökille. On touhuttu vähän muita juttuja. Ja nyt on aika lähteä polkaisen pienet iltakräveelit. Johan tässä jo vähän poltteleekin päästä poluille ja sorateille. Katsotaan nyt mitä tässä ilta eteen tuo. Hieman vilposaa täällä on vieläkin. Mä en nyt kuitenkaan takkia pistänyt päälle, että nyt mennään ihan tällä randomerinolla. Eikä mitään semmoista kovin tarkkaa määränpäätä ole tänä iltana, että mihin pitäisi päätyä. Kunhan tässä ajelen. Tästä mä kahtoin, että on tämä soratie, jota pitkin mä saavuin lopputaipaleen niin silloin päivällä tuolta suunnalta. Ja sitten jotenkin uteliaisuus ajaa minut tähän suuntaan katsomaan mitä mä täältä löydän. Ei nyt teknisesti kovin vaikea, mutta mukavasti tärryttää. Minäkään en kuitenkaan ole mikään semmonen 1000 maastoekspertti. Nautin tästä ehkä ennen kaikkea tämmöisenä graveligrinderina. No niin, jotain tämmöistä mä odotin, että olisi vähän tämmöistä pientä nousua. Ja voi taas nauttia näistä keveistä vaihteista.
Se, että pääsee vähän randomerinoa ulkoiluttaa muuallekin kuin Helsingin ulkoiluteille. Ja ylipäänsä, että pääsee vähän kampia veivaahan jossain muualla. Ottaa vähän niinkö tilaa haltuun. Se virkistää. Aika hyvä iltalenkkiä tässä kyllä tulisi, jos nyt lennosta speksailee suunnitelmaa sillä, että kiertelee tuon Vuosselijärven ympärystä meneviä näitä gravelipaanoja pitkin. Mitähän jokunen kilometri tässä olisi taivallettavana ja sitten mä päädyin isommalle tielle ja katson, että paljonko kello on siinä vaiheessa ja mikä on suunnitelma siinä kohti. Mukava välillä ajella, välillä pysähtyä tutkimaan, että mihin ristevät polut mahdollisesti kulkee. Katsella vähän ympärilleen. Nauttia siitä, että täällä on aika vähän tätä muuta liikennettä ja lintuset laulaa. Eikä liikenteen hälykään ole kovin suuri. Voin jopa kuulla kärpästeen surraavan. Syvä rauhallisuus laskeutuu Itärukan maastoihin. Lähdetään jatkaan. Ajolasit jää muuten mökille. Hihi. Nyt ottaa viima silmiin. Vaikka viima painaa, ei haittaa. Nyt on jotakin niin herkkua. Nämä on tämmöisiä pieniä luontoelämyksiä täällä metsäautoteiden varsilla. Tai mitä latupohjia ovakaan, mutta vähän aikaa painaa täysiä menemään paanaa ja sitten yhtäkkiä kuulee jostakin virtaavan veden kohinaa. Onhan tämä nyt hienoa. Ja kyllä taas nousi kevyesti. Tämmöisen konkelista alleensa saako menee pyörävuokraamo ja sanoi, että vuokraisitteko minulle polkupyörän? Eivät kuitenkaan mummo Krisenttiä alle lykännyt. Minä sain konan. Sortin pitkospuut ja sieltä sitten reittini jatkuu single trackinä. Kartasta katsonut, että sopivasti tielle päin. Maastopyörä on oikeastaan mukava tämmönen höntsäkapistus. Sopiva poluille ja sitten sillä pääsee kuitenkin mukavan joutuin nämä asfalttisiirtymätkin. Tulee lenki joka vaiheesta jotenkin semmonen mukava olo, kun on saanut tässä vähän tuulettaa itseänsä ja randomerinoaan ja olla hetkisen omien ajatustensa kanssa täällä Kuusamon maisemissa.
Ei niin väliä missä ajelee, kuha ajelee. Joo. Tässä vaiheessa kun mökki alkaa pilikottaa tuolta nurkan takkaa, hyvä ystäväni, on jälleen kerran tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän pyöräilyaiheisen videon tekeilleen. Täältä kesäkuisesta itärukan viilenevästä illasta toivottelen iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Minähän takkuun varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kovasti, että olit mukana. Heippa!